No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikootsi ja musaope. Tänään on vuorossa reaktio, jonka on halunnut tehdä pitkään. Ja kysymys kuuluu, millaista musiikkia syntyy, kun yhdistämme Johanna Kurkelan, Tuomas Holopaisen ja Troy Danaklin? Onko tuo oikea tapa lausua hänen nimensä? Correct me down below, please do. Now, we all know Thomas and Troy from Nightwish, so what is different in Auri? Luonnollisesti Nightwishilla on takanaan pitkä historia ja sen mukaiset odotukset faneilta ja bändin jäseniltä itseltään. Tuomas on luonnehtinut Aurin musiikkia ultimaattiseksi musiikilliseksi vapaudeksi. Mille kuulostaa Tuomaksen ultimaattinen musiikillinen vapaus? Otetaan selvää. Anteeksi, mä pausataan jo nytten. Mitkä muumilaaksomaiset vibat tulee? OK Muumifanit tietää, että OK Muumimusa on aivan valtavan hyvää. Jos et tiedä muumimusiikkia, originellia muumimusiikkia, niin kannattaa tutustua siihen. Mä laitan jotain linkkiä alas. Jatketaan. Now we have some strings and more harmonies. The instrumentation is very crisp and her voice soothes so well on top of everything. Rummut tulee sisään. Johannan ääntämys on tosi hyvä. Laulufraaseissa on aika legaatto, eli sidottu lähestymistapa. Ja sidotulla mä tarkoitan esimerkiksi tässä kohtaa Hear my friend in the valley. Hän sitoo kaikki yhteen sen sieltä. Hän laulaisi vaikka Hear my friend in the valley pomppivammin, mikä olisi musiikkitermeissä stakkaatommin. Johanna päästää aika paljon happea läpi, myös noilla alemmilla nuoteilla, luoden hänelle tunnusomaisen lempeän sävyn. Siellä ei turhia pelttailla. Modulaatio. Nyt on paljon enemmän instrumentteja kuin alussa. Ja tuo 8-osa poliento tuo mukavasti lisää imua tähän.
paluu alkuperäiseen sävellajiin. Siellä on harmonia ja siellä on oktaavituplaus. Ihana. Meillä on linnut ja kaikki täällä. Another modulation. I mean, why not? Oi. Oh, Auri. Well, you definitely didn't disappoint me. That was hella nice. Okei. Okay. Johannan ääntä mä oon kuullut itse asiassa paljonkin suomenkielisellä pop-rintamalla. Mutta tämä oli ensimmäinen kerta, kun kuulin hänen laulavan englanniksi ja sehän oli oikein viehättävää. Ja hänen ääntämyksensä on hyvä ja sopii tämän kappaleen taianomaiseen ilmapiiriin aivan todella hienosti. Tämä kappaleen melodiallinen kuljetus ja instrumentaatio antoi minulle vahvoja kelttiläisiä folkkifiiliksiä, etenkin sellaista irkkufolk-sävyä tuli soittimista läpi. Ja The Valleyn maailma, jonka harmonia, melodia ja lyriikat maalaa, on tosi taianomainen. Ihan kun olisi aukaissut aukeaman satukirjaa. Okei, poimitaan täältä sitten jotain esimerkkejä. Kokeillaan, löytyisikö tästä Soully Wonderin kohdasta. Vaikka Johanna pääsääntöisesti laulaa tosi kauniisti, pysyen melodialinjassa uskollisesti kiinni, tämä herätti mun korvaa kivasti. Shoo! Eli siellä oli, en sanoisi puhdasta pelttiä, mutta semmonen sekoite, vahvempi rintarekkari läsnä. Paljon päärekkaria ja sitten välähti hieman enemmän rintaa. Tämä on myös pitkä fraasi vetää yhdellä hapella läpi. Tuonne asti. Ihan kysyy hyvää happikontrollia. Johannalla on tämän perusteella hyvä happikontrolli. Ja eteenpäin. No niin, eli kertsissä tässä on hyvä kuunnella Johannalle ominaista herkkää ja hyvin läsnä olevaa vibraattoa. Se aukeaa oikeastaan heti, kun siihen on mahdollista. Ihana, todella vaivattoman ja rennon kuuloinen, ei ole pakotettu ollenkaan. Ihan kun hän vaan laulelisi, mitä mieleen tulee jossain järven rannalla. Siellä ei ole pidätystä, eli hän ei laula ensin suoraan nuottia. Oliko se come viimeinen? Joo. Come. Eli hän ei laula ensin suoraan ja sitten vapaata vibraattoa, vaan Johanna laulaa näin. Come back, catch me before I come. Eli hän vapauttaa sen vibraaton heti. Mutta se on selkeästi taiteellinen valinta ja hänellä hallinnassaan, koska
Hän väläytteli myös suorempia nuotteja paikkapaikoin tämän kappaleen aikana. End. Hyvin selkeä suora nuotti tuli sieltä. Ja toimii tämän fraasin kanssa loistavasti. It's end. Se on se piste siinä fraasin lopussa. Miksi pitkittää, jos sen pystyy noin hyvin säpäkästi, terävästi lopettamaan? Joo. Kaiken kaikkiaan siis kaunis laulusuoritus, kaunis kappale, kerta kaikkiaan kaunis kappale. Bändihän on ollut aktiivinen jo käsittääkseni vuodesta, ainakin 3 vuotta. Mutta itse heräsin heihin vasta teidän suositusten ansiosta, joten kiitos siitä. Mitä ajatuksia Auri herättää sussa? Tuu kertomaan mulle tonne alas ja vinkkaa mulle uusia biisejä kuunneltavaksi. Niitä on listassa, mutta aina voi olla lisää. Ja hei, muista peukuttaa, muista tilata tää kanava ja klikkaa sitä kelloikonia, niin olet ajoissa etkä myöhästy mun seuraavan viikon reaktiosta. Moi moi!